Päällimmäinenhän siinä on tämä yhteiskunnallisen vaikuttavuuden suoranainen vaatimus, joka näkyy hakuilmoituksessa aika selkeästi, että kuvatkaa vuorovaikutusta ja näitä vaikuttavuustoimenpiteitä. Se on meidän konsortiolle sopinut oikein hyvin. Siinä on paljon sellaisia ihmisiä, joilla on niin kuin intohimo tähän aihepiiriin ja myöskin siihen vaikuttamiseen. Ja se on antanut mahdollisuuden tällaiseen pitkäjänteiseen vuorovaikutustyöhön. Ja toinen puoli strategisessa tutkimuksessa, tämä rakenne tuo mahdollisuuden vuorovaikuttaa toisten hankkeiden kanssa ehkä hiukan paremmin vielä kuin perinteisissä tutkimushankkeissa, jotka on aika itsenäisiä, vaikka niissäkin tietysti joskus on, mutta tässä ja meidän tapauksessa niin me ollaan vuorovaikutettu ehkä eniten kahden muun suuren energiahankkeen kanssa, joista vielä toinen on samassa ohjelmassa kuin me ja toinen on eri ohjelmassa kuin me. Eli tämä on vähän yli ohjelmarajojen toimivaa yhteistyötä ja se yhteistyö on ollut ehkä enemmän juuri tässä vuorovaikutuspuolella. Näissä hankkeissa lähdetään liikkeelle tämmöisen monitieteisen yhteistyön kautta, niin hankalaa on saada sitä monitieteisyyttä jotenkin toimimaan, että minkälaisilla asioilla koit itse, että on ollut teillä merkitystä, että se yhteistyö lähtee niin kuin hyvin liikkeelle? Joo. On selvää, että tämmöisessä hankkeessa tyypillisesti partnerit ovat siinä suunnitteluvaiheessa suunnitelleet omat pakettinsa ja siinähän on aikamoinen riski, että jokainen porukka tekee niin kuin omia juttujaan ja vähän tiedetään toisista. Mutta se mitä me tehtiin oli siis ihan silloin hankkeen alkuvaiheessa me käytiin tämmöisiä työpajatyyppisiä keskusteluja hankkeen täsmentämisestä, joka oikeastaan niin kuin osin liittyi siihen pyyntöönkin, mikä strategisen tutkimuksen neuvostolta tuli, että piti tehdä tämmöinen dokumentti siitä, että miten tätä hanketta suunnataan ja mikä on tämmöinen niin kuin tilanne alalla tällä hetkellä. Eli me pidettiin niin kuin useita tämmöisiä keskusteluja siitä, että mitäs me oikein niin kuin ihan oikeasti ollaan tekemässä. Hakemus kuitenkin on monessa suhteessa aika yleiselläkin tasolla vielä. Itse asiassa kiinnostava piirre on, että se Energiamurros-areena, joka oli semmoinen suuri työpajasarja, tämmöisen tietyn metodin mukainen, niin jossa tehtiin tämmöistä niin kuin yhteiskehittämistä ja sitä kautta luotiin politiikkasuosituksia, niin sieltä itse asiassa tuli ihan uusi tutkimustarve. Tämä monitieteinen vuorovaikutushan on juuri sellaista, että kun saatetaan sellaisia tahoja yhteen, jotka eivät ole aikaisemmin tehneet yhteistyötä, niin siinä voi syntyä myöskin monenlaista uutta sen myötä. No miten sitten, ihan jos kysyy tämmöistä ilmapiiriasiasta, että tuntuuko siitä, että tästä tulee myös jollain tavalla jännitteitä tai pitääkö tämmöisiin ilmapiirikysymyksiin kiinnittää huomiota? Tietenkin siinä mielessä, että ihmisiä niin kuin täytyy tämän kokoisessa hankkeessa tietoisesti saattaa yhteen. Että me aloitettiin oikeastaan melkein heti aluksi tämmöiset kuukausittaiset perjantai-seminaarit, seuraava on huomenna. Ja se on niin kuin ehkä ollut yksi sellainen tapa, jolla on yritetty edistää tätä yhteisön muodostumista, jos näin sanotaan. Ja siinä yksi erittäin tärkeä juttu mun mielestä on ollut senioritutkijoiden ja myös meidän kokeneen vuorovaikutusvastaavan säännöllinen osallistuminen näihin seminaareihin. Koska heidän roolinsa siinä, että syntyy mielekästä keskustelua, tulee kysymyksiä joka ikiseen esitykseen ja saadaan aikaiseksi semmoinen, se on juuri tämmöinen ilmapiirikysymys, että puhutaan, keskustellaan, kysytään. Siinä on monta tekijää. Meillä on ollut sellainen onni, että meillä on ollut mukana tai on mukana jatkuvasti senioritutkijoita, joilla on jo joku pitkä kokemus vuorovaikuttamisesta. Että he on ollut alusta pitäen sellaisia henkilöitä, joita pyydetään.
kuulemaanhan ei ilmoittauduta, vaan sinne pyydetään. Mutta sitten toinen juttu, että pitää tehdä ammattimaista viestinnän suunnittelua. Siinä ei vaan niin kuin auta mikään. Se on meidän vuorovaikutusvastaava käynnisti heti aluksi sisäiset keskustelut siitä, että mitkä ovat hankkeen vaikuttavuustavoitteet, ja oikein sillä tavalla perustellusti miettien, että mitä tulisi yhteiskunnassa tapahtua, jotta olemme vaikuttaneet jotain. Ja se keskustelu ei myöskään ollut aluksi ollenkaan helppoa, koska ammattimaisen vuorovaikutusihmisen on ehkä joskus vaikeakin käsittää sitä, että tieteestä ja tutkimuksesta viestiminen ei aluksi ole sitä, että meillä on valmis agenda, koska silloin kun hanke alkaa, niin meillä on liuta kysymyksiä eikä vastauksia, joita viedään eteenpäin. Ja toinen puoli sitten tutkijoiden on välillä vaikea niin kuin hahmottaa, että miten se viedään siihen, mikä muuttuu yhteiskunnassa vaiheeseen. Siitä huolimatta, että meidän täytyy olla tietenkin tietoisia siitä, että me ollaan vain yksi pieni puro, joka tuo vaikutteita päättäjille. Tämä nousee tuolla neuvoston keskustelussakin aina välillä esille. Että kyllä mun oma ajatukseni on ollut juuri sellainen, että tämä dynaamisuus on tässä ihan välttämätöntä sen takia, että siinä lähdetään tekemään jotain sellaista uutta, mitä aikaisemmin ei ole tehty, ja sen vuorovaikutuksen myötä ja myöskin sen monitieteisen yhteistyön myötä, niin voi tavallaan syntyä se parempi käsitys siitä, että mitä tässä erityisesti kannattaa tutkia. Ja voi olla joitakin asioita, jotka sitten osoittautuu, että ne ei ehkä ole aivan niin hyödyllisiä. Eli sellainen kohtuullinen suuntaaminen sen hankkeen sisällä niin on tavallaan ihan oikeastaan tarpeellista ja välttämätöntäkin. Se päälinja täytyy tietysti siellä säilyttää, eli toki se rahoitus on myönnetty juuri sen aihealueen tutkimukseen. Ja myöskin ehkä vielä sen verran, että tarkoitushan on juuri siinä vuorovaikutuksessa, että myöskin voidaan ottaa siis kyytiinkin tavallaan uusia kumppaneita ja tavallaan yhteistyötahoja siinä matkan varrella, että sitäkään ei ole voitu siinä hakemusvaiheessa täysin ennakoida, että mitä kaikkea sitten sellaista tärkeää kontaktipintaa löytyy. Totta kai se vie aikaa. Se vie aikaa, koska vuorovaikuttaminen edellyttää keskusteluja, palavereja, seminaareja, popularisointia. Ja populaarikirjoittaminen on aika eri taiteenlaji kuin akateemisen paperin kirjoittaminen. Ja siinä tarvitaan paljon niin kuin ohjausta ja opetusta. Meillekin joka ikinen blogi ja lehtikirjoitus, niin se käy läpi aika monta editointivaihetta, jos kohta tietysti akateeminenkin paperi käy monta kommentointivaihetta läpi, jolloin totta kai siihen menee aikaa. Se, että hankkeessa suorastaan niin kuin tarvitaan ammattimainen vuorovaikutus vastaava, niin se on ihan selvää, että tämmöisiä resursseja siinä tarvitaan. Strategisen tutkimuksen neuvosto on toki tietoinen siitä, että tällä instrumentilla niin kuin tehdään jotain sellaista, mitä aikaisemmin ei ole tehty. Et meillähän on ollut kaikenlaista ohjelmarahoitusta ja vastaavaa, mutta että tässä jotenkin se ohjelmallisuus viedään tavallaan ihan toiselle tasolle. Eli se, että meillä on näitä aika isoja hankkeita toteuttavia konsortioita, mutta niiden päällä on vielä tällainen ohjelmarakenne, jossa on ohjelmajohtaja sitäkin toimintaa kehittämässä. Ja myöskin se, että me haetaan niitä yhteyksiä näiden ohjelmien välille. Tekin olette löytäneet tavallaan kumppaneita sieltä toisistakin ohjelmista, niin se on juuri se aivan erityinen, että me pystymme näkemään tämmöisiä yhteyksiä ja tavallaan hyödyntämään sitten sitä kautta tätä ohjelmallisuutta. Ja ehkä siihen ohjelmallisuuteen vielä tosiaan löytyy niin kuin näitä vuorovaikutuksen tasoja myöskin sinne kentälle. Eli kyllä tässä yritetään jotakin ihan uudenlaista asiaa ja on valtava hienoa nähdä ja kuulla, että ne ajatukset myöskin käytännössä toteutuvat. Eli neuvoston tämänhetkisessä toiminnassa juuri tämän
ohjelmatoiminnan ja sen ohjelmallisuuden niin kuin systemaattinen kehittäminen on ollut aika paljon esillä ja tätä pyrimme viemään eteenpäin.